Eikö se ole tarpeeksi? No löysinhän minä muutamia. Erityisesti voisin mainita sen kannatusta tekemisen ja Kolbe Emisen, jonka löysin veneen Kotuksia oikein. Sitä paitsi pidä tästä ilmapuntarista. Mutta Hemu hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeeksi? No löysinhän minä. Erityisesti voisin mainita sen 13 Kolbe Emisen, jonka löysin veneen lähettä. Mitä? Muistiparani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun. Kotuksille oikein. Sinä paitsi pidä tästä ilmapuntarista. Mutta Hemu hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeeksi? Erityisesti voisin mainita sen 13 edellisen Kolbe Emisen, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistiparani ei petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun. Kotuksille oikein. Sitä paitsi pidä tästä ilmapuntarista. Mutta Hemu hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeeksi? No löysin minä muutamia. Erityisesti voisin mainita Kolbe Emisen. Mitä? Mikäli muistiparani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun. Kotuksille oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Mutta Hemu hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeeksi? Löysinhän minä muutamia. Erityisesti voisin mainita sen 13 edellisen ja Kolbe Emisen, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistiparani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun. Kotuksille